sitä kynnys kokonaan irti sieltä ihan päästä, että se siis piti oikeesti, että se joppakosti silleen vähän näyttää auolta. Ja mä voin joskus näyttää teille kuvan, kun mä saan facecamilta tällaista, kun mulla on se oikeesti sellainen erilainen, että kumpi on erilainen ja niin. Elikkä mennään nyt siihen, että miten mulla lähti kynsyervi. Elikkä mä oltiin tulossa äiti ja iskan kanssa kaupasta, kun mä olin joku 4-vuotias siis. Ja sitten mä sanoin äitille, että menkää te etupihalta, tai takapihalta siis, anteeksi tässä vähän, niin takapihalta, niin mä menin tästä etupihalta, että mä tulin sinne takapihalle ja mä käyn nopeasti hakemaan juomista ja tää vähän nyt moni oli silleen, tää kuulosti tuo äskeinen kohta erilaiselta. Joo, nyt mä aloin vasta muistelemaan oikeesti tätä, että mä alan nyt kerran vähän selittämään, koska mulla oli sellainen paljon tiloja, niin mä haluan selittää sitä niin kunnolla, niin jatketaan nyt tätä. Eikö mä olin sanonut, että mä hain juomista ja tällaista. Mä otin kengät pois sitten ja mä otin niitä kenkiä pois siinä käsillä tietenkin ja sitten mulla oli se, mä nojasin siinä ja sitten mun pikkurilla oli silleen jännästi siinä oven käännös silleen, tai siinä jutussa, että kun tietenköhän se pamahtaa, niin pam, se onkin irti. Niin sitten mä oottelin sinne sitten katoin, yritin ottaa toista kenkää, niin sitten mä otin sen, sitten mä olin silleen, mä oon supersankari ja nyt mä vedän sen pois siitä, että ei mulle tapahdu mitään kummiskaan. Ja sitten tietenkin, joo, mulla käy silleen, että mulla on se sormi. Mä otan sitten kahvasta kiinni, vedän, tuuli alkaa vetämään kovempaa sitä. Mä en kerkeä vetää mun pikkurilli, pam, se jää siihen väliin, mä huon ihan täysin, se kuuluu äiti ja iskalle ja naapurille, ehkä en ole varma. Mutta niistä äiti ja iskä tulee äkkiä katsoa mikä mulla on ja äkkiä varmaan, että mitä mulla on. Niin sitten ne tuli ja sitten me tietenkin aukastiin se ovi ja pistettiin äkkiä vähän aikaa. Otettiin jääpussi kylmä kaapista ja mentiin sitten autoon ja se piteltiin sitä ja sitten mä pyöryin siinä autossa, kun se sattui niin paljon, se oli niin häsässä ja näin. Sitten me mentiin sinne 15 minuuttia, kun me mentiin sinne, joku 20 minuuttia joutui olemaan siellä, että päästään sinne huoneeseen ja no niin. Sitten me mentiin sinne huoneeseen ja sitten pisti mulle jotain puudutti sen ja pisti jotain ainetta ja katsoi sitä silleen, että jotain teki, että se ei sattuisi niin paljon ja tällaista. Mä pyörin siinä myös penkillä ja sitten mä olin siinä sen joku 20 minuuttia, 30 minuuttia, että katsottiin sitä poista pointia, että miten mä pystyn ja pitäis mulla jotain, että miten mä annetaan sulle. Ja sitten me antiin vaihtaa huonetta ja ne antoi sitten tikit ja ne kertoi sitten siinä, että joo, oot 2 kuukautta, 3 kuukautta näillä, että joka viikko vaihdat 5 kertaa tänne, eli joka päivä paitsi mä sain päättää sen 2 päivää, milloin mä en vaiha. Ja me sitten sovittiin kanssa, mikä päivä mä en vaiha ja mikä päivä mä vaihtelen. Niin. Eli siinä oli mun kommentaari. Ja mä pistän loppumusik, jos tätä gameplayt jatkuu. Ja Tryna get it like me, can't get it like me. Tryna get it like me. Tryna get it like, can't get it like. On the west side, bringing out my best side, where they only care about bitches and how big they breast size is. Yes, I is on the come up, daring all of y'all to run up, cause you know I'm finna win a motherfucker. Pull up in the Benz, where I always smoking medical. Only bring your friends if them bitches look identical. The pinnacle of what we doing ain't nowhere around. Started from the ground, always gotta hold it down. Now they think they got it, cause they sign up on a data, but there's only so much money in the year that is allotted. Plus you probably don't even know how it is divided. Motherfucker, I got it. Tryna get it like me, can't get it like me. Tryna get it like me. Tryna get it like, can't get it like. Tryna get it like me, can't get it like me. Tryna get it like.